ajattelin sit kuitenkin painepesuilla rykästä siitä. Ja pidän se nopeasti paremman näköiseksi. Sitten täytyy vielä vähän sitä ruskeata hingata pois. Täällä on ilmeisesti ollut vuotoa. Siinä tinalla sitten paikattu. Ja kun mä tuossa testasin, ei se kyllä vuoda. Tuommoinen ylläri sitten. Joo. Täytyy tyhjentää pensat vielä sieltä pois. Mä en ottanut niitä sen takia pois, kun mä testasin sitä. Niin se... Joo, ennen kun rupesin painepesiä, koska se oli kuiva, niin sen näkee heti, että vuotaako. Mutta nyt sitten otan pensat sieltä vielä pois, se mitä siellä on. Ja on vähän mukavampi laittaa sitten kiinni siellä. Ja toki vielä ensin suojakäsittely sille sitten ennen paikalle asennusta. Joo, siinä on nyt sinkkimaali ja sitten oli mustaa maali ja sitten vielä tota kiveniskusuojaa. Sää riittää. Ehkä oli vähän kuivuu siinä. Niin täällä on pitäisi olla oikeastaan kaikki. Katsotaan, saisiko tuon pellin tuolta pois. No, se on aika paha paikka, mutta eikä se sinne mene. Tankki on nyt täysin tyhjäkin. Katsoin nyt, rupeanko mä tänään sitä laittamaan paikalleen. Varmaan nuo henkselitkin pistää sinne ensin. No, nekin mä hyökkäpuhalsin ja maalasin. Mut kuten sanottu, ei niistä ruostetta ei pysty täysin pysäyttämään, mutta hieman hidastaa. Joo,